No niin, ripeydy, kissa pois niitä. Niin. Tässä nyt alun perin alkoi tämä homma sillä, että minä rupesin tekemään raakana kalastusjakso. Mutta tässä ei, mulla on 2 vappua mukana. Niin tästä ei tullut nyt mitään. Tämä kissa koettaa hypätä, mulla ropsotti tuossa. Se on jatkuvan kiinni, se koettaa hypätä näihin minun viehesiin. Minä kun heitän tuossa, se koettaa. Tuohon kun minä menen VR. Sitten kun minä taaksepäin rupeaa heittämään, niin vittu hyvä kun epiälle hyppää. Niin on kyllä kissa siinä, joo. Niin minä laitan tähän videoon nyt, että pätkyy tämän kissan häiriköintiä. Ja se oli vähän niin kuin tässä, että koitin tehdä semmoisen raakan jakso, mutta ei sitä tullut hevon vittuakaan. Kun tuo kissa pitäisi olla sisällä, ei se voi olla tiellä, kun se on noissa koukussa kohta. Se on kerran jo, joo, meni, sulle ei ole mitään täällä. Kyllä minä näen, että sinä olet siellä tuolin takana. Liipä pois sieltä nyt. Perkele. Hei, hyvää päivää. Vitun kissa, saatana. Vittu, ikuinen kivi minun vitun kengässä. Hyvää ilta. Kissa. Mini. Tämä se on just. Nyt minä aloin just puhumaan tässä, että tämänkertainen jakso on raaka jakso. Elikkä semmoistakin on toivottu, että tehdään raakana. Elikkä videota ei ole pätkästy mistä kohin ja koetellaan tässä, että mitä kalloa tästä tulisi. Nyt on maanantai-ilta ja kello sinne 8 ja koetellaan tästä niin furjata. No niin kissa, alapa mennä nyt. Tämä on nimenomaan se raakajakso. Tuokin kohta olisi pätkästy muuten pois, että se on tuo kissa yksi pirulainen, kun se vei no no ei, no on se nyt. Herkele, on se tämä kun raakajakso tekkyy, niin tämä kissat saatana hyppii. Perkelee!